Moikka kaikki paperi-intoilijat, täällä on Terhi. Laitan nyt ensimmäiseksi tämmöisen tavanomaisen videon. Mä oon ollut kovassa flunssassa ja sen takia ei nyt oikein live-video onnistu, koska mä rupean yskittämään aina välillä, niin täytyy pystyä keskeyttämään. Ja kuitenkin halusin laittaa teille viestiä, koska mä olin niin iloinen, kun niin tosi moni oli tilannut tämän kanavan. Mullahan on englanninkielinen kanava Terhi's Paper Art ollut jo useamman vuoden. Mutta mä oon pitkään jo halunnut tehdä videoita suomeksi. Ja nyt tuli sellainen tilaisuus, että nyt mä voin tehdä näitä, on aikaa sopivasti. Ja mä tuolla jo Facebookin puolella aloittelin silloin, kun odotin, että saan tarpeeksi tilaajia, kun tännehän tarvitaan vähintään 50 tilaajaa ennen kuin voi tehdä live-videoita. Niin tätä samaista kirjaa siellä jo Facebookin puolella aloiteltiin. Ja ihan ensimmäiseksi haluan sanoa suuret kiitokset kaikille, jotka on tilannut. Niin live-videoitakin on tulossa kyllä piakkoin. Mä en tätä käynyt tässä läpi, koska monet teistä on nähnyt tämän jo siellä Facebookissa, niin jotta ei tulisi kauheasti toistoa. Näette tässä sitten samalla kun mä teen. Mä otan ton pienen askartelualustan tohon vähän suojaamaan minkä mä tein tällaisen. Ihan tätä varten halusin, että on jotain katseltavaa sillä välin, kun esimerkiksi käy ompelemassa jotain koneella, että ei tässä tapahdu mitään, niin tein tällaisen ison kartonkialustan, josta sitten aikanaan voi vaikka leikellä kortteja tai kirjoituskortteja tai tägejä, kaikenlaista taskuja. Mutta se saa nyt tällä hetkellä toistaiseksi olla siinä vähän niin kuin, että on jotain katseltavaa. No niin, mikäs olisi sopiva paikka tuolle? Suurin piirtein tossa. Tässä on vähän nyt, mitä mä oon harkinnut, että mä voisin tehdä. Näytän kohta tarkemmin. Niitä laitoin siihen jo valmiiksi. Tuossa on vähän noita koristeita jo valmiina ja mulla on täällä kasa sitten kaikkea muuta vielä tuossa sivussa tulossa. Toi kuuluu oikeastaan sinne kasaan. Niin, jos kuitenkin nyt aloitettaisiin tästä ja älkää tosiaan välittäkö, jos välillä vähän yskityttää. Niin, tää on tämmönen syyskuu foliojournali, jossa on niinku useampia tällaisia osioita. Mä tykkään hirveästi tästä kapeasta vihko-osasta täällä välissä ja sitten täällä on myöskin tämmönen isompi osa, jossa on niinku isompia sivuja sitten. Näette sitten pikkuhiljaa siinä, kun mä koristelen. Mun tarkoitus on nyt koristella tätä lisää. Tää on keskeneräinen työ. Tätä pientä vihkosta mä oon jo pitkään jonnekin yrittänyt laittaa, eikä ole löytynyt oikein sellaista sopivaa kohdetta. Mutta tässä nimenomaisessa keskeneräisessä, niin kun täällä on tämä paksuhko kapea osuus tässä välissä, niin tähän jää tämmöinen pieni aukko. Niin mä ajattelin, että tämä saattaisi olla juuri sopivan kokoinen täyttämään sitä aukkoa. Tämä pieni vihko tässä. Ja silloin tulee enemmän vielä sitä foliomaisuutta, jossa on tarkoitus, että on paljon tämmöisiä aukastavia osuuksia eri suuntiin. Niin, nyt mä teen ihan niin radikaalin tempun, että liimaan tämän kokonaan tämän takaseinän tosta kiinni. Se peittää osan näistä, mitä tässä jo on, mutta esimerkiksi toi fossiiliteksti ei niin kauheasti liity
syyskuuhun ja sieniin, niin se ei haittaa, että se peittyy siinä ja kumminkin osa tuosta kyltistä näkymään ja sitten tuo numerokyltti jää näkymään ja sitten tämä aukeaa tästä ja täällä on lisää kirjoitustilaa. Niin mä mittailin vähän tuossa jo aikaisemmin, että se parhaiten onnistuu, kun laitan sen ihan tonne yläreunaan. Mäpäs kurkistan, että miten se näkyy tuossa. Ihan aika hyvin näkyy tuossa kamerassa. Noin. Ja mä tuun sitten jatkossa tekemään live-videoita myöskin. Ja yritän ainakin useimmilla kerroilla käydä laittamassa jonkinlaisen ilmoituksen sinne Facebookin puolelle myös, että on tulossa noin siihen ja siihen aikaan. Joskus saatan tulla, kun on yhtäkkiä hetki aikaa, niin tuun yllättäenkin tekemään videoita, että jos pidätte silmät ja korvat auki, niin huomaatte. Ja sitten näkyyhän ne siellä sitten jälkeenkin päin, ettei tarvitse olla paikan päällä juuri silloin katsomassa. Tässä on tämmöinen haaraniitti-kiinnitys. Katsotaan, pystyykö sitä käyttämään. Kyllä se menee luultavasti. Joo, kyllä mä vaan lyhennän tämän narun, koska se ei mene nyt sitten ympäri niin kuin useampaa kertaa, vaan se tulee niin kuin kertaalleen tuolta takaa. Ja tuohon kiinnittyy, niin riittää lyhyempi pätkä. Helpompi tehdä toi solmu ensin ja sitten vasta lyhentää. Katsotaan se. Vähän vielä lyhyemmäksi laitan tätä. Mulla on tosiaan toi Terhis Paper Art paperikauppa Etsyssä. Ja mä käytän suurimmaksi osaksi mun omia papereita. Sitten välillä on joitain muita lempparipapereita muilta tekijöiltä. Mutta jos on muiden tuotteita, niin kerron sitten. Tämä saa jäädä nyt tänne niin kuin liimauksen alle toi, mikä tuolta takaa tulee. Ja tää on aika vahvaa liimaa, niin ei tarvi ihan hirveästi. Se pysyy kyllä tossa. Ei tarvi hirveästi läträtä liimalla. Noin. Ja mä tykkään kauheasti tehdä kaikenlaisia mielikuvituksellisia journaleita ja kortteja ja kirjoituskortteja ja muita, että niitä täällä varmaan tulee näkymään enemmänkin. Ja otanpa tuosta vähän paperia, että saa pyyhkiä käsiä, kun pikkasen toi liima levisi. Noin. Täällä on aika lämmin. Mä taidan laittaa tuulettimen, toivottavasti se ei kohise hirveästi. Ja toivottavasti se ei kauheasti heittele näitä papereita. Noin. Vielä halusin siitä puhua, kun mä olin niin kovin iloisesti yllättynyt, kun niin moni oli tilannut tämän kanavan jo ennen kuin mä ehdin tehdä tänne sisältöä ollenkaan. Tulin oikein onnelliseksi. Ihana yllätys. Sitten tulikin hätä, kun olin flunssassa, että nyt ihmiset odottaa, että tulisi pian videoita ja mä oonkin kipeänä. Mutta ei mahtanut mitään, piti vaan kotea se tauti pois. Noin. Sitten kun se on siihen liimautunut kunnolla, niin voidaan vielä testata, että miten toi toimii toi avaussysteemi. Mutta se menee just mukavasti niin kuin kokonsa puolesta tuonne. Sitten jos mä tänne jo lisäsin jotain, niin katsotaan äkkiä, että missä oli. Jotain mä laitoin tänne valmiiksi, niin kuin, että mä vielä liimailen. Oli jo, tossa on tämmönen kortti, kirjoituskortti. Nämä on sitten ihan vanhojen kirjojen sivuja.
Tämän mä vaihdoin. Tässä oli jotain muuta aikaisemmin, mutta mä vaihdoin siihen tällaisen kortin. Nämä on erilaisista mun seteistä yhdistelty. Ja tämäkin, joo, tämäkin oli mun, joo, kyllä. Tämmönen kortti, sinne voi kirjoittaa. Ja sitten tosta mä tykkäsin kovasti toi sieni. Noi värit sopi tosi hyvin, toi mustavalkoinen ja punainen kärssiä. Tossa oli toi, minkä mä ajattelin, että sen voisi tänne johonkin liimata. Mihinkähän mä sitä mietin? Kun tässä on pikkasen, nämä on niitä, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt, jos te olette mun englanninkielisellä kanavalla ollut, niin nämä on näitä, mihin mä oon laittanut tuota kultaa, akryylimaalia koristeeksi tonne. Katsotaan nyt, mihin mä tätä mietin. Jostain syystä mä sen tohon nyt laitoin. Onko mä sitä ajatellut ihan tuon keskelle? Tuolla kuitenkin on jo toi sivumerkki, mutta jos mä nyt laitan sen tuohon, eipä se haittaa mitään. Mitä enemmän koristeita, sitä parempi. Ja mä haluan tähän myöskin sitten noita leimoja, mutta voi olla, että mä leimaan ensin niin kuin jonkun muun pikkukortin tai paperin ja sitten sen vasta liimaan tänne. Tuon mä oon laittanut, että siinäkin on vähän tuota kultaa reunoissa. Joo, sitä mä mietin tuohon tuohon keskelle. Mutta onko tässä nyt sitten liian samantyyppiset peräkkäin? Taitaa olla. Jos se laittaisi tuolle puolelle. Tähänkin haluan jotain kuitenkin. Se on muuten ehkä vähän tylsä. Siinä on vaan tommonen kahvivärjätty sanakirjan sivun osa. Ajattelin, että aloitetaan tällä ihan helposti yksinkertaisesta jutuista. Koska mulla on ollut pitkä tauko, niin täytyy olla armollinen itselleen ja antaa sitten aikaa. Tuon mä oon tässä välissä liimannut ja sitten mä oon liimannut tänne enemmän näitä sivumerkkejä. Että tänne on tullut joitakin koristeita lisää. Tässä on tää kartta, joka tehtiin siellä livessä. Tuolta tuli tommonen, minkähän mä oon sen ajatellut. Varmaan tonnekin taakse mä haluaisin jotain, ettei siihen valkoiseksi. Jonain sopivana kertana, nyt en ehkä viitti. Se vaatii hieman semmoista nypertämistä. Jos ton laittaisi ton, ettei ole ihan pelkistetty. Vai ton? No joo. Mitä enemmän koristeita, sitä parempi. Voidaan laittaa sen tonne alareunaan sen takia, kun tuolla ylhäällä ikään kuin pienenä koristeena on jo toi musteella tehty taitoksen korostaminen. Toivon, että saatte jonkinlaista inspiraatiota näistä mun askarteluista. Tuossa on tuollainen. Tässäkin on tätä kultaa. Tämmönen kyltti. Se jotenkin sopii ton värisen tabin kanssa. Laitetaan se siihen. Mä menen vähän tällä hyppelemällä, että saatan välillä sitten singahtaa taas toisaalle tässä
kirjasessa. Vähän niin kuin inspiraation mukaan, jos tulee jotain mieleen. Joo. Sitten kun täällä on näitä tämmöisiä, mitä mä haluan peittää. Mä olin tänne leimannut esimerkiksi tommosen lohikäärmeen, niin kun se ei oikein sovi tähän suoranaisesti tähän syksyyn ja sieniin, niin mä olin harkinnut siihen, että jos laittaisi tämmöisen ihan, peittäisi sen jopa ehkä yhdellä kuitenkin. Tulee liian paksu, jos mä laitan 2. Mä olin miettinyt, että ihan olisi tämmönen 2 taskun lokero, mutta se voi olla vähän liikaa. Mutta sitten kun näissä on jo täällä takana tällaiset, että ne olisi hyvät ihan semmoisenaan korteiksi, kirjoituskorteiksi, niin tässä olisi kyllä hyvä, kun olisi joku muu. Mäpä teen näitä kortteja toisella kerralla lisää. Nämä kaikki on 2-puoleisia jo valmiiksi, niin mä en halua niitä tuhlata sitten, että kun siellä takana on jo. Onko näissä yhtään, että olisi valkoinen tausta? Ei, nääkin oli, mä olin laittanut niihin jo. Jätetäänpä tuo odottamaan. Siihen tulee kumminkin peittoja. Samoin nämä linnut. No jotain tämmöisiä vähän eksoottisia lintuja, niin näin nyt sovi tähän teemaan. Noi koiperhoset tai yöperhoset saa olla. Ja voisiko tää olla joku musta raste? Sillä on keltainen nokka ja se on musta. Ainakin vähän samantyyppinen. Sehän voi kyllä olla. Niitä kyllä syksylläkin näkyy. Mutta nämä eksoottisemmat linnut pitää peittää. Niin niihin tulee sitten myöhemmin jotain peitoksi. Tänne mä laitoin tämän Shakespearen Uni-sarjasta ton tuollaisen taskun. Ja sitten siihen laitoin kortin. Ja siellä alla on 2 taskua. Että mä mietin sitten vielä vähän, että mitä noihin tulee sitten noihin taskuihin ja muutanko tätä vielä vähän sen. Mutta sitten tänne piti jotain laittaa vielä tännekin. Ja sitten mä näytän ton, kun mä teen niitä leimattuja koristeita. Niin tossa on nyt vielä puuhaa pitkäksi aikaa. Ja noin. Niin sitten mä mietin myös tuossa, että kun oli tää pitkä tauko, että mitä kaikkea mulla on niinku kesken ja mitä kaikkea mä oon tehnyt jo valmiiksi. Mä tein semmoisen inventaarion tuossa. Vähän järkkäilin samalla tätä askarteluhuonetta. Ja aika paljon löytyi kaikkea semmoista, mikä on vielä osittain kesken, niin siinä on sitten kaikenlaista kivaa, mitä voin teidän kanssa tehdä. Noin. Mä voisin nyt ainakin, mulla on tossa noita syksykylttejä. Nämä on englanninkielisiä, mutta mä aion tehdä tästä vielä suomenkielisetkin versiot. Mä lisään ne sitten sinne. Et jos teissä on joku, joka on jo ostanut ne sieltä kaupasta, noin mun September-paperit, syyskuuspaperit, niin ne tulee sinne sitten, että myöskin ne lisukkeet, mitä tulee myöhemmin sinne, niin saatte nekin sieltä sitten, kun olette rekisteröityneet. Että sen takia kannattaa muuten aina, yritän muistaa aina sanoa, että rekisteröitykää sinne Etsyyn, jotta saatte sitten puuttuvat paperit. Siis sillä tavalla, että jos tulee niin kuin uudistuksia, niin kuin mä joskus teen, ja lisäyksiä saattaa tulla, niin saatte sitten nekin, jos olette jo tilannut ne paperit. Mulla on täällä tämmöisiä kortteja ja osa on, tai suurin osa on valmiiksi tehty ja osassa on pikkasen, että täytyy liimata lisää.
kasaan ne tänne päin kaikki. Ja osa on siis tällaisia valmiita, kaksipuoleisia. Ja osa on toiselta puolta valkoisia. Nämä valkoiset just, valkotaustaiset onkin hyviä tässä sitten, kun on tarkoitus liimata tonne. Otetaan toi korkki pois päältä. Helpompi liimata. Niin, ettei me hukkaa sitten, että jos on jo taustallakin joku kuviopaperi. Katsotaan täältä nämä. Täällä on tosiaan keskeneräisiä, niin niihin tuossa joku ylimääräinen. Ja tuossa on turhaa valkoista, otetaan ihan ronskesti pois vaan. Ei tule liian paksu sitten siitä lippuloppusesta. Niin, mä käytän sitten tuommoista kulmaleikkuria näihin. Mä annan niiden ensin vähän kuivahtaa. Tää on valkotaustainen. Joo, niin mä keräsin tuohon sitten niitä keskeneräisiä projekteja, joita voidaan tehdä. Niitä oli aika paljon. Ja semmosia on pari viikollista tuolla kirjoitettuna ideoita, joita en ole vielä ehtinyt toteuttaa. Niin siinä on sitten mistä ottaa aiheita. Mutta mun semmonen periaate on, että yritän mahdollisimman paljon käyttää kierrätysmateriaalia. Ja tietysti niitä omia papereita. Ne on siis tulostettavia papereita. Ja jossain vaiheessa kotona tulostettavia siis semmosia. Jossain vaiheessa mietin sitäkin, että jos olisin lähettänyt, että itse olisin tulostanut ja lähettänyt postitse, mutta valitettavasti toi Suomen Posti on tehnyt tämän niin hankalaksi ja hitaaksi ja kalliiksi, että totesin, että siinä ei ole kyllä mitään järkeä, siihen menisi niin paljon aikaa, siitä luomistyöaikaa menisi sitten siihen liikaa ja tulisi kalliiksi myös asiakkaalle. No niin, tosta mä oon leikannut näköjään nuo kulmat jo valmiiksi ihan saksilla. Sitten täältä mä käännän tästä leikkurista tän näin päin, että mä näen, että se ei mene tuolla vinoon, vaan että se menee just tuohon koloseen. Niin tulee sitten kerralla siisti jälki. Ja sitten vielä laitetaan mustetta noihin kohtaan. Olisikohan toi hyvä tän näin kapealle liuskalle. Tää tämmönen, joka haukkaa tosta ton kulman. Tostakin on näköjään leikannut jo valmiiksi saksilla pienet kulmapalat pois. Ja tähän voisi laittaa vaikka tosta tommoset. Tällä hetkellä tykkään tästä vintage-fotosta. Se ei ole ihan niin tumma kuin tuo mun vanha suosikki Walnut. Mikä se nyt olikaan? Tää on niin... Walnut, onko se ihan Walnut Stain? On. Tää on niin paljon käytetty, että se on ihan tummunut. Mutta nää on näitä Tim Holtzin Distress-inkkejä. Ihan perinteisiä. Mutta sillä saa tähän tätä vanhan tuntua, mikä on kans yksi mun lemppari jutuista, että yritän tehdä semmoista vanhan näköistä ja vintage tyyliä, niin sillä saa sitä helposti.
näyttää vanhalta. Ja sitten se tuo myös tuohon reunaan sitä kontrastia, että se erottuu paremmin sieltä taustastaan. Sitten mä keräsin tuohon paljon kaikkia sieni- ja kasviaiheisia leimoja. Ja myöskin sellaisia boardileimoja voisi sanoa. Kapeita koristeellisia leimoja. Niin mä näytän miten mä tykkään käyttää niitä. Se idea ei ole mun omani, että mä oon sen ihan tuolta, kun mä käytän, mulla on paljon noita Magistampsin leimoja ja teen myös yhteistyötä heidän kanssaan, niin heillä joku heistä Magistampsin naisista niin käytti paljon näitä boardeja. Katsotaan onnistuuko se. Se pitää ehkä olla tämmönen vähän isompi. Noihin kapeisiin ei välttämättä. Jos mä niihin laittaisin ihan niitä sieniä. Katsotaan tuolla. Niin lainasin idean siitä boardin käytöstä heiltä. Nyt kaikki menee myrsky. Noin takaisin tonne. Noin. Päästään jatkaa tosta. Tossa on sieni. Otan tosta alusen. Mä laitan ensin näihin pienempiin noita sieniä. Ja väriksi tähän ehkä esimerkiksi testataan erilaisia. Tää Versafinen Vintage Sepia. Katsotaan. Ja se on sitten eri asia, että onko nämä ihan kuivettunut. Mäpä kokeilen tuohon pahviin. Kyllä se toimii. Kun ne on ollut niin pitkään käyttämättä, niin on saattanut olla sellainen luukkurakosellaan, että on voinut kuivettua. Katsotaan nyt. Aika nätti muuten. Tää on ihan pieni sienileima. Mä oon liimannut sen tämmöiseen kuohuviinipullon korkkiin. Koska tää on niin pieni, että se on helpompi käsitellä, kun se on tässä korkissa kiinni. Noin. Siinä on jo aika hyvä. Tykkään. Sitten vaihdetaan leimasinta. Tossa. Tääkin on ehkä, tää on niin iso, että tähän tarvii, tässä on kärpässieni. Niin tämä tarvii sitten vähän isomman tuon kortin. Mutta katsotaan, miten tämäkin on iso, mutta nämä sienet tässä on aika pieniä. Että tätä voisi käyttää niin kuin ihan osittaisenakin. Testataan, miltä näyttää. Vai toimiiko ollenkaan. Kohta sen näkee. Mä luulen, että tähän, tuossa on tommonen, ei ole paljon tai ei ole taustakuvioon, niin siihen tämä voisi olla parempi. Tuossa keskellä on noita pienempiä sieniä, katsotaan onnistuuko se, jos mä laitan. Aika hyvä tuli. Ja tykkään jättää tyhjää myös. Näytän mesisieniä tai jotain. Mäpäs kurkkaan, että näkyykö se siitä. Joo, se on hyvä. Sitten vaihdetaan. Kokeilen nyt vaikka. Mä sen testaan, että riittääkö toi kortin koko. Aika hyvä. Ja mä teen tällainen intuitiivisesti näitä. Mulla on jonkinlainen perusidea, mutta sitten mä annan mennä sellainen mielikuvituksen
mukaan. Nyt ei ihan tarttunut. Tästä ei tullut täydellinen. Siihen täytyy laittaa jotain muuta sitten myöhemmin. Mä laitan sen nyt syrjään. Testaan vielä tähän toiseen. Täytyy laittaa enemmän mustetta ja painoa. Tässä voisi kyllä käyttää, mä voisin ottaa varman päälle ja ottaa ton leimausalustan. Tehdään vähän tilaa. Näin, niin laitetaanko noin, niin sitten se näkyy sinne paremmin. Onkos mulla tossa toi toinen lamppu sammu. Se on semmonen ladattava lamppu. Mä katson, saanko mä sen tästä vaihdettua. Laitan sen lataukseen. Tuolta toi toinenkin kohta tuosta sitten pimenee, kun se ei ehtinyt vielä täyteen latautua, mutta katsotaan. Mihin asti riittää valoa. Mutta nyt pitää vaihtaa toi puoli, koska tää on tommonen kumileimasin, niin laitan sen puolen tästä. Ja se kortti ton alle. Ja tuolla oli tuo leima. Tuohon pitäisi muuten laittaa alle joku suojapaperi. Se muuten sotkee. Onko mulla tossa? Mä otan ton. Ettei sotkeudu toi alunen. Ja mä tässä tarkkaan nyt mietin, että mitä mä saan ton kuvion parhaiten. Noin. Ja sitten painetaan se siihen paikoilleen. Ja kun se on tässä